Tässäpä on entisten Kallansiltojen, jotka on nostosillat, koneistoa. Se silta oli, se jääkin tuon Meluvallin taakse tuonne, missä tuo moottoritie paahaa. Se saksalaista hommaa alun perin kai ollut. Se aina silloin tällä jäi jumiin yläasenta ja liikenne ootti. Joku purjevene oli sitä kulkenut tikku pystyssä, niin liikenne seisoi aina pitkäänkin joskus. Elikkä Kallaveden äärellä ollaan. Peidijäätä on ihan. Lumet on häipynyt tyysti. Ja tuolla entisellä nimeltään Savonsellu, en tiedä mikä se nykyään nimeltäänkään. Tupruttaa jotakin ulos.